Moikka, Anton tässä. Luetaan satu Eliel ja tähtihäntä. Oli aurinkoinen kesäpäivä. Eliel oli leikkipuistossa keinumassa auringon paistaessa kirkkaan siniseltä taivaalta, lintujen laulaessa kesälaulujaan puissa ja pusikoissa. Eliel odotti ystävänsä Mariaa saapuvaksi puistoon. Maria oli aiemmin soittanut Elielille ja yhdessä he olivat sopineet tapaavansa puistossa niin kuin monena muuna päivänä aiemminkin. Kumpikin lapsista asui 2 risteyksen päässä leikkipuistosta, mutta eri suuntiin, ja Eliel oli tänään kerennyt puistoon ennen Mariaa. Tuuli pörrötti pojan hiuksia hänen potkiessaan enemmän ja enemmän vauhtia keinulle. Pian Eliel kuuli iloisen huudahduksen, "Moi Eliel!" Ja Mariahan sieltä tuli polkua pitkin kättä heiluttaen. Leikkipuiston reunalla kasvava heinä oli melko hyvä piilopaikka perhosille ja heinäsirkoille, jotka hyppelehtivät ja lentelivät kauemmas Marian kävellessä ohitse. Maria pukeutui usein lempivärinsä keltaiseen, ja muutama perhonen kiersi Marian ympäri selvästi kiinnostuneena noista kirkkaanvärisistä vaatteista. "Mitäs me tänään tehtäisiin?" Maria kysyi päästyään Elielin luokse. "Tarvitsemme seikkailun", Eliel tuumasi hypäten pois keinusta. "Sen on oltava jotain hauskaa ja jännittävää." Aiemmin he olivat käyneet uimassa yhtenä ja eväsretkellä toisena päivänä. Olisiko tänään vuorossa kauniiden kivien keräämistä joen varrelta tai majan rakennus pudonneista oksista? Yhtä kaikki, näin aurinkoista päivää oli vietettävä ulkona, siitä he molemmat olivat samaa mieltä. Niin hauskaa kuin sadekelikin saattoi olla, ei ollut parempaa kuin aurinkoinen kesäpäivä ulkona vietettynä. Heidän siinä miettiessään kuului yhtäkkiä huudahdus. "Hei lapset, voisitteko auttaa minua?" Eliel ja Maria kääntyivät katsomaan ja näkivät vanhan miehen lähestyvän. Miehellä oli kesäinen olkihattu päässä ja hän vilkutti ystävällisesti. "Muutin juuri lähistölle asumaan ja olin koirani kanssa tuolla vähän matkan päässä heittelemässä pinkkiä palloa." Pallo kuitenkin lensi tiheään pusikkoon ja koira juoksi sen perään eikä tullut enää takaisin. Etsin ja huutelin jo hyvän aikaa, mutta missään ei koiraa näy eikä kuulu. Liekö lähtenyt jahtaamaan oravaa ja eksynyt kokonaan? Eliel ja Maria katsoivat toisiinsa. "Siinä meille seikkailu. Me lähdemme etsimään koiraanne, totta kai. Millainen koira se on ja minkä niminen, jotta tiedämme mitä etsiä?" "Voi, olettepa te ystävällisiä ja avuliaita", vanha mies kiitteli. "Koirani nimi on Tähtihäntä ja ihan mikä tahansa koira se ei olekaan. Sen turkki on väritykseltään kuin sininen iltataivas ja aina kun se iloisena heiluttaa häntäänsä, lentelee hännästä tähtiä ympäriinsä." Lapset haukkoivat henkeä ihmetyksissään. Tällaisesta he eivät olleet koskaan kuulleetkaan. Miten ihmeellinen koira tämä Tähtihäntä olikaan. He sopivat tapaavansa vanhan miehen myöhemmin puistossa uudestaan ja lähtivät etsimään koiraa läheiseltä niityltä. Niityn heinikko ylsi heitä vyötärölle asti heidän kahlatessa eteenpäin, huudellen Tähtihännän nimeä. "Pidetään silmät tarkkana sinisen värisen turkin varalta", Maria muistutti. "Tai pinkin pallon", lisäsi Eliel. Mutta mitään muuta sinistä tai pinkkiä ei näkynyt niittyä värittävien kukkien lisäksi. Tiheässä heinikossa kulkeminen oli hidasta, mutta ennen pitkää lapset olivat kulkeneet koko niityn halki siksakaten, jättämättä yhtäkään kohtaa tarkastamatta. Heinäsirkkojen siritys säesti etsintää, mutta mitään ei löytynyt.
Päästyään ulos pitkästä heinikosta, Eliel ja Maria ravistelivat vaatteensa ruohonkorsista. Mitä me sitten keksimme? Eliel huokaisi. Missä ihmeessä tähtihäntä voi olla? Odotas! Maria hihkaisi yhtäkkiä niin, että oli säikäyttää Elielin. Katsoppa tuonne nurmelle, tuota puuta kohti. Eikö tuo ole juurikin se kadonnut pallo? Ja niinhän se oli. Nurmen seasta pilkotti tähtihännän pinkki pallo. Lapset kiirehtivät pallon luokse ja huutelivat tähtihännän nimeä joka suuntaan. Vaan ei näkynyt koiraa. Voitto se tämäkin on, riemastui Eliel. Nyt tiedämme, että tähtihäntä on kulkenut tästä. Mutta kysymys kuuluu, että mihin suuntaan? Voisiko olla, että se on juossut tuonne? Maria kysyi osoittain vieressä kohoavaa metsää. Ja toden totta, heinikossa näkyi jälki, joka katosi metsään korkeiden puunrunkojen ja tuoheiden pensaiden sekaan. Eliel ja Maria tiesivät, ettei metsään saa mennä liian pitkälle ilman aikuista, eksymisen vaara on muuten suuri. Mutta ehkä he kuitenkin voisivat etsiä metsästä, kunhan vain pitäisivät huolen siitä, että tietävät mistä suunnasta tulivat ja siitä, että pääsevät metsästä pois ennen auringonlaskua. Lapset nyökkäsivät toisilleen ja lähtivät rohkeasti tähtihännän perään. Metsän puut kaartuivat Elielin ja Marian ylle heidän kulkiessaan eteenpäin, välillä heinikossa, välillä pusikossa, välillä kivillä ja kallioilla. He tömistivät jaloillaan kulkiessaan, sillä se piti käärmeet poissa, näin heille oli opetettu. Tasaisin väliajoin he pysähtyivät huutamaan tähtihännän nimeä ja kuuntelemaan, kuuluisiko mitään ääntä merkiksi siitä, että koira olisi lähellä. Metsä oli niin suuri ja tiheä, että puiden siimeksessä hämärsi aivan kuin olisi ollut ilta. Jossain vaiheessa jäljet heidän edestään katosivat, mutta he jatkoivat eteenpäin. Vasta kun Marialla jäi jalka jumiin risukkoon ja Eliel kompastui kaatuen pusikkoon, he päättivät pysähtyä. Jos kuljemme vielä pidemmälle, saatamme eksyä niin, ettemme löydä tietä pois metsästä ennen pimeää, Maria henkäisi. Kompuroimme jo nyt metsän varjossa. Olet oikeassa, Eliel nyökkäsi huokaisten syvään. Vedetään vähän henkeä ja mietitään mitä teemme. Lasten tasatessa hengitystään metsän äänet alkoivat erottua selvemmin. Lintu lauloi jossain puun yläoksilla, ötökät pörräsivät ja pusikot kahisivat, ehkäpä oravien kaivaessa kätköjään. Odottamatta metsän äänien keskeltä erottui pieni ääni. Niin pieni, ettei sitä heti meinannut edes kuulla. Kevyt vikina kantautui jostain puiden takaa. Lapset katsoivat toisiaan ja lähtivät kiirehtien kohti ääntä. Sano mitä sanot, mutta minusta tuo kuulostaa koiran itkulta, Eliel sanoi hyppien kanervikon ylitse kiveltä toiselle. Voisiko se todella olla tähtihäntä? Maria toivoi seuraten Elielin vanavedessä. Vikina voimistui ja lopulta suuren puunrungon takaa löytyi äänen lähde. Pensaaseen heinien keskelle oli käpertynyt sininen koira, silmät kiinni vikisten. Me teimme sen, Eliel huudahti. Me todella löysimme tähtihännän. Voi miten kaunis koira, Maria henkäisi ihastuksesta. Turkki todella oli kuin sininen iltataivas. Missä ovat hännästä lentelevät tähdet? Maria kysyi. Olemmeko voineet erehtyä? Koira itkee, tajusi Eliel. Eivätkä surulliset koirat heiluta häntää. Se on juossut metsään etsiessään palloa ja kulkenut eteenpäin, kunnes on eksynyt. Meidän on saatava tähtihäntä iloiseksi.
Poika otti tähtihännän pallon ja heilutti sitä houkutellen tähtihäntää. Koira vaikeni ja avasi silmänsä. Eliel veti pallon kädellään taaksepäin ja sinkautti sen koko voimallaan ilmaan. Heitto laskeutui vieressä olevalle pienelle metsäaukealle ja tähtihäntä pomppasi jaloilleen. Nopean venytyksen jälkeen koira singahti pallon perään ja voi, mikä riemu siitä tuli. Napattuaan pallon suuhunsa, tähtihäntä loikkasi ilosta ilmaan ja heilautti häntäänsä. Koko metsäaukea täyttyi loistavista pienistä tähdistä. Koira hyppi, pomppi, loikki ja temppuili pallo suussaan ja lapset ihastelivat sanattomina tuota kaunista näkyä. Metsän hämärä oli tiessään, eikä noiden tähtien loisteessa pelottanut varjot. Siinä se on, iloinen tähtihäntä, lapset riemuitsivat. Nyt lasten oli vain löydettävä takaisin kotiin ja vietävä tähtihäntä vanhalle miehelle. Epäröiden he katselivat ympärilleen. Poikettuaan polulta vikinän perään he eivät olleetkaan varmoja, mihin suuntaan oli lähdettävä. Tiedätkö sinä, tähtihäntä? Maria kysyi koiralta. Osaatko tien kotiin? Tähtihäntä pysähtyi ja vaikutti kuuntelevansa. Se katsoi eri suuntiin, kunnes tökkäsi Elieliä ja Mariaa kuonolla kuin kehottaen seuraamaan. Ja niin he lähtivät koiran perässä, koira kantaen palloaan suussaan. Koiralla oli vauhti päällä ja välillä lasten piti juosta pysyäkseen perässä. Iloinen tähtihäntä johdatti heidän kulkuaan jättäen loistavan tähtivanan metsän poikki noiden vanhojen runkojen keskelle. Lopulta metsän hämärä alkoi siirtyä ja sininen taivas piirtyä esiin. Puiden välistä alkoi pilkistää tuttu niitty ja he tiesivät olevansa takaisin siellä, mistä lähtivät. Niityltä saakka he näkivät vanhan miehen odottelevan leikkipuistossa ja niin näki tähtihäntäkin. Se haukahti ja lähti korkealle loikkeen kiiruhtamaan puistoa kohti. Mies kiiruhti vastaan ja voi sitä jälleen näkemisen riemua. Vaihdettiin halauksia, pusuja ja rapsutuksia erossa olleiden ystävysten kesken. Kiitän teitä, lapset, sydämeni pohjasta, vanha mies julisti. Yksin en varmasti olisi rakasta tähtihäntää tänään löytänyt ja se olisi joutunut viettämään yön yksin metsässä. Kiitos, kiitos ja vielä kerran kiitos. Eliel ja Maria heittivät ylävitoset. Sankareina oli hyvä päättää päivä. Kuinka hurja seikkailu heillä olikaan ollut. Lapset kääntyivät kotejaan kohti ja heiluttivat vanhalle miehelle ja tähtihännälle. Tähtihäntä haukahti takaisin. Seuraavaksi kun mietitte päivän seikkailua, tulkaa tähtihännän luokse. Me emme asu kaukana, vanha mies huusi heidän perään. Ja senhän lapset kyllä tekisivät. Sen pituinen se. Moikka, nähdään taas.